Tämän videon avulla nyt voit sitten rakentaa itse tällaisen valomittauslaatikon. Mä annan tässä nyt melko tarkat mitat sen valmistamiseen, niin voi tehdä sitten juuri samanlaisen kuin tämä. Eli tässä on ulkomitat tälle pahvilaatikolle on 32 senttiä. Ja se on niin kuin sama näin päin, mutta sitten korkeus on noin 25. Ja tämä mittaanturin paikka on keskikohta siitä on tuossa jo jotain 8. No. Se on 8,5 tai jotain. Vähän sinne päin. Ja se on sama molempiin suuntiin. Oho. Eli tuossa. Sitten jos otetaan tämä, kuinka tämä nyt pysyy, vaikka siinä, tämä reikien paikka, niin se on tältä nurkasta mitä. Ja se on tuo 7 senttiä. Ja aina kun otetaan suurempaa reikää, niin se on suunnilleen se sama 7 senttiä. Paitsi sitten tämä suurin reikä, jonka halkaisija on 13 senttiä. Niin. Se on sitten ihan näitä reunoja viistellen. Seuraava koko, jonka menee tuo polarioni, niin se on sitten tuo 84 milliä suurin piirtein, mitä se on. Ja tämä seuraava halkaisija on 4 senttiä. Ja pieni reikä on sitten, tähän tuo nyt mahtaa, 1,5 senttiä. Ja tämähän on ihan tavallinen pahvilaatikko kertauksen vuoksi. Ja mä oon ensin sen vuorannut foliolla. Kaksipuolisella teipillä laittanut sen ihan täyteen joka paikasta folioon ja sitten sen jälkeen laittanut tavallista valkoista paperia. Ja koska tuo valkoinen paperi sitten jonkin verran läpäisee valoa, niin sen takia siellä on se heijastavana sitten se folio. Ja tämä ulkopinta, niin tämä on täysin kosmeettista, että tämä on jotain kiiltävää muovia. Tällä nyt ei ole mitään käytännön merkitystä sikäli. Ja nämä mittarit on sitten vaan tässä 2,5 teipillä kiinni. Samoin kuin tämä kaikki muut muistiinpanovälineet ynnä muut. Tulikaan siinä kaikki. Ei muuta kuin vääntämään tällaista laatikkoa, niin voitte itse tehdä sitten samoja mittaustuloksia ja verrata niitä sitten vaikka tämän laatikon antamiin.